Tervetuloa LIK:n presidenttitenttiin. Minä olen LIK:n puheenjohtaja Jouko Marttila ja täällä meillä on tutut vieraat presidenttiehdokkaat Alexander Stubb ja Olli Rehn. Tervetuloa. Ajattelin, että aloitetaan tämmöisellä lyhyellä katsauksella kansainvälispoliittiseen ja turvallisuuspoliittiseen tilanteeseen ja siitä näkökulmasta, että mitkä ovat Suomen kannalta suurimmat riskit juuri tällä hetkellä. Jos Alex aloitetaan. No, ehkä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa niin riskit on siinä mielessä hoidettu, että meillä on 3 lukkoa, josta ensimmäinen on uskottava itsenäinen puolustus ja toinen on meidän NATO-EU-jäsenyydet ja kolmas on sitten tämä Yhdysvaltojen kanssa tehtävä DCA, eli puolustusyhteistyökumppanuus. Mutta sitten tietysti suurimmat riskit liittyy varmaan tällaiseen hybridi- kautta kybervaikuttamiseen, jota me nyt ollaan sitten nähty viimeisten kuukausienkin aikana. Esimerkiksi kaasuputki tai tietoliikenteen katkaiseminen tai muut tällaiset ikään kuin hybridipyrkimykset vaikuttaa tökkästä Suomea muodossa tai toisessa, että siihen ne tällä hetkellä menee, mutta aika hyvin mun mielestä meidän viranomaiset on tähänkin valmistautuneet. Mites Olli? Kyllä Suomen kannalta tärkeimmät riskit tai potentiaaliset uhat liittyy Venäjään. En lähde toistamaan Jyri Häkämiehen tunnettua Venäjä uhkakuvausta, mutta se on kybervaikuttamista, se on laaja-alaista hybridivaikuttamista, kiusantekoa, ilkeyksiä ja niihin täytyy varautua. Toisaalta kun katsoo vähän laajemmin Suomen näkökulmasta, niin kyllä minusta tämä kansainvälisen järjestelmän, kansainvälisen yhteisön näkökulmasta eskalaation, siis sodan tai sotien eskalaation uhka on tällä hetkellä kaikkein suurin riski. Eli meillä on 2 kuumaa sotapesäkettä tai sotaa, on Venäjän laiton brutaali hyökkäyssota Ukrainassa ja on Hamasin, terroristijärjestö Hamasin isku Israeliin, joka käynnisti sodan Gazassa ja tämä uhkaa nyt laajentua pohjoiseen Hizbollahin kautta ja taustalla on Iran. Iran pyrkii horjuttamaan Lähi-idän hyvin haurasta vakautta. Ja tämän lisäksi vielä listaan pitää laittaa Kiinan ja Yhdysvaltain jännitteiset suhteet, Etelä-Kiinan meren tilanne ja Taiwanin salmen tilanne, vaikka siellä ei kuumaa sotaa onneksi käydäkään, vaan kylmää sotaa, latenttia konfliktia. Ja kaikki tämä eskalaation uhka aiheuttaa riskin lännen ja Euroopan yhtenäisyydelle ja sitä kautta myöskin Suomen turvallisuudelle. Ja sen takia tämä lännen ja Euroopan yhtenäisyyden ylläpitäminen ja päättäväisyys Ukrainan tukemisessa on ihan A ja O tällä hetkellä. No, Vasemmistoliitto taas kerran esitti Suomen ja Israelin välisen asekaupan kieltämistä tai lopettamista. Minkälaisia ajatuksia se herättää? Jos mä aloitan tällä kertaa, niin tämä Hamasin hyökkäys oli terrori-isku ja se oli suurin juutalaisten joukkomurha toisen maailmansodan jälkeen ja on syytä painottaa vahvasti Israelin oikeutta puolustaa omaa valtiotaan ja omaa kansalaisiaan. Samalla tietysti sen pitäisi tapahtua kansainvälisen oikeuden periaatteita noudattaen Gazan alueella, vaan siellä tietysti nämä sotilaalliset rakenteet ja siviiliväestö ovat limittäin ja tilanne on erittäin vaikea humanitaarisesta näkökulmasta. Eli tältä kannalta katsoen minusta on perusteltua, että Suomi edelleen jatkaa yhteistyötä Israelin kanssa ja tukee Israelia sen oikeutetussa puolustautumisessa Hamasin suuntaan ja painottaa niin kuin muukin Euroopan unioni ja Yhdysvallat kansainvälisen oikeuden merkitystä. Ja pitkällä sihdillä 2 valtion ratkaisua, vaikka sen näköalat tällä hetkellä on tietysti todella heikot, varsinkin sen takia, että Iranin tukema Hamas onnistui tässä Lähi-idän rauhanprosessin kannalta keskeisessä Israelin ja Saudi-Arabian lähentymisyrityksessä tai katkaisemaan sen ja tämä murentaa entisestään Lähi-idän rauhan mahdollisuuksia. Ikävä kyllä. Olli on ruvennut vastaan vähän pidemmän kaavan mukava huova. Siis jos kysymys oli se, että pitäisikö katkaista
asevienti Israeliin, niin vastaus on, että ei. Tai aseiden tuonti Israelista Suomeen. Ja vastaus siihenkin ei. Eli muista silloin ulkoministeriaikoina ja myös ulkomaan kauppaministerinä, pääministerinä, me jouduttiin joka päivä tekemään arvovalintoja, jotka liittyy ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Että se ei ole koskaan helppo homma, jos se ikään kuin toteat, että emme voi jotain viedä. Jokainen asevienti aina käsiteltiin yksi kerrallaan ja tehtiin johtopäätös, että voidaanko viedä vai ei. Ja esimerkkejä on esimerkiksi se, että voitko viedä aseita maahan, joka on autoritäärinen regiimi, mutta joka taistelee terroristeja vastaan. Tai voitko viedä aseita maahan, jossa sovelletaan kuolemantuomiota. Et ne on hirveän vaikeita kysymyksiä, mutta tässä yksittäisessä tapauksessa minusta vastaus on aika yksiselitteisen selkeä. Minusta Olli sen hyvin muotoili. Israelin oikeus puolustaa itseään terroristijärjestö Hamasia vastaan ja semminkin niin en näkisi aseviennissä tai tuonnissa Israelin kanssa tällä hetkellä minkäännäköistä ongelmaa. No minkälainen uhka on tuo ääri-islamilaisuuden ja toisaalta juutalaisvastaisuuden nousu, mitä nyt on nähty myös Länsi-Euroopassa eri pääkaupungeissa? Tässä on paljon puhuttu Ollin kanssa, kun ollaan tuolla akateemisella puolella, muistaa varmaan Samuel Huntingtonin Clash of Civilizations. Eli ajatus lähinnä siitä, että ikään kuin meitä uhkaa sivilisaatioiden vastainen taistelu. Siis päinvastainen teesiä tuli Fukuyamalta, joka puhuu siitä, että historia loppuu. Eli kaikki maailman 200 kansallisvaltiota siirtyy kohti sitä parasta yhteiskuntamallia, jonkinnäköinen yhdistelmä liberaalia demokratiaa, markkinataloutta ja globalisaatiota. Ääriliikkeet on aina vaarallisia, riippumatta siitä, pohjataanko ne uskontoon tai johonkin muuhun. Siitä ne on aina ollut historian saatossa. Mä luulen, että ehkä se virhe, joka me tehtiin lännessä tuossa 9/11 jälkeen, oli nimenomaan se, että me keskityttiin, joskin ymmärrettävästi, turvallisuuteen, terrorismin vastaiseen taisteluun. Silloin me unohdettiin ne meidän omat perusarvot, jotka lähti liikkeelle nimenomaan siitä vapaudesta ja demokratiasta. Ja me jollain tavalla luultiin, että muu maailma haluaa siirtyä samantyyppiseen elämänmuotoon, mikä meillä oli. Ja tosiasiassa niin näinhän ei käynyt. Ja viimeinen huomio tähän. Se virhe, joka tapahtui, oli, kun me järkytimme, tai erityisesti Yhdysvallat, tasapaino Lähi-idässä Irakin ja Iranin välillä, jossa Irak ikään kuin katosi, niin silloin vastakkainasettelu Iranin ja arabimaailman välillä muuttui. Syntyi valtatyhjöitä ja sinne iski väliin sitten tietysti Iran, Saudi-Arabia, Israel, Turkki ja terroristijärjestöt, kuten Hamas, Hizbollah ja ISIS, jotka oli uskontopohjaisia. Eli tässä se vaan huomaa, että kun yhdeltä puolelta vetää tasapaino järkkyy, niin silloin uhat kasvaa myös muualla. Tuleeko tämä vaikuttaa meidän asenteisiin esimerkiksi maahanmuuttoon? No se jää varmasti nähtäväksi, mutta kyllä tässä tietysti isot riskit on siihen, että kansainvälinen terrorismi saa lisää kasvualustaa, vaikka se saisi sitä tavallaan väärin perustein. Eli kyllähän Hamas tässä käynnisti tämän sodan Gazassa ja Hamas syyllistyi todella tuomittavaan terrori-iskuun, sotilaalliseen iskuun, joka kohdistui sivileihin. Siinä kuoli lapsia, kuoli vanhuksia ja otettiin panttivankeja, jotka on edelleenkin panttivankeina. Mutta se kuva, mikä on merkittävän osan palestiinalaisväestöä ja arabimaailmaa syntynyt, on nyt se, että Israel pommittaa Gazaa ja aiheuttaa vahinkoa, inhimillistä kärsimystä siviiliväestölle. Ja tämä tietysti Israel joutuu ottamaan huomioon tässä asetelmassa, ja tämä on varmasti syy siihen, minkä takia Yhdysvallat ja presidentti Joe Biden on pyrkinyt vallaan rauhoittamaan tilannetta, tosin tähän asti vielä aika vaatimattomalla menestyksellä. Kyllä taustalla, toista vähän itseäni, mutta otetaan se vain johdonmukaisuuden merkkinä, eli taustalla on varsinkin Iranin, jota Alex musta hyvin analysoi, Iranin pyrkimys, islamilaisen tasavallan pyrkimys horjuttaa sitä hyvin haurasta vakautta, joka Lähi-idässä vallitsi, ja tällä hetkellä se ikävä kyllä näyttää siinä onnistuvan, joka luo sitten tätä terrorismiuhkaa. Mä en tiedä, mitä Olli sä oot mieltä, mutta voisiko sitä kokonaisuutta myös niin kuin
miettiä sitä kautta, että kun se valtatasapaino siellä järkkyy, niin sitten joku tulee ikään kuin sitä täyttämään. Sä puhuit mun mielestä hyvin tuossa äsken Iranin ja Saudi-Arabian välisestä diilistä, jota aikaisemmin olisi ollut välittämässä Yhdysvallat, mutta nyt sen teki Kiina Jemenin suhteen. Ja siinä kun kaikki jollain tavalla, mun mielestä Lähi-idässä aina liittyy kaikkeen, ja ehkä yksi lisähuomio tähän, että mä oon oikeastaan aika yllättynyt siitä, että Israel ei ole vielä täysmittaisesti aloittanut sitä hyökkäystä. Eli nyt ollaan jo nähty 2 ikään kuin panttivankien luovutusta, joka tarkoittaa sitä, että siellä on liennytystä. Me oltiin eilen Pariisissa Siemain hallituksen kokouksessa ja tavattiin sitten illalla paikallisia kansainvälisen politiikan asiantuntijoita, François Aisbourg, jonka hyvin tunnet, Stephen Everts, ja sitten Pierre Vimont itse asiassa, joka oli ulkosuhdepalvelun varapääjohtaja tai pääjohtaja silloin, kun sä olit komissaari. Ja niiden analyysi oli se, että itse asiassa arabimaat haluaa myös liennyttää, koska siis homman nimihän on se, että paikallinen konflikti, sä voit sen vielä koteloida, mutta alueellinen, silloin se muodostuu huomattavasti vaikeammaksi. Että olisiko tilanne rauhoittunut? Nyt juuri sen kun sanon, niin tietysti saadaan uutinen siitä, että Israel on aloittanut täysmittaisen maahyökkäyksen, mutta siis tällä hetkellä niin ei ole vielä oikein kunnolla lähtenyt liikkeelle. No, molemmat nostitte tuon Iranin roolin tässä, mutta mikä on Venäjän rooli? Venäjähän haluaa hämmentää ja tiedetään, että Venäjällä on läheiset suhteet Hamasiin, niin mikä on teidän analyysinne Venäjän roolista? No Venäjä tietysti hyötyy tästä tilanteesta, että ei mulla ole mitään salattua tietoa siitä, että mikä on Venäjän yhteys Iranin kanssa tai Hamasin kanssa, mutta me voidaan päätellä, että siellä voi olla jonkinlaista yhteyttä, mutta Venäjä hyötyy siitä, että länsi, eli sekä Yhdysvallat että Euroopan unioni joutuu ikään kuin hajottamaan voimavarojaan, poliittisia ja muita resurssejaan useamman konfliktin hallitsemiseen sekä Venäjän laittoman brutaali hyökkäyssodan osalta Ukrainan tukemiseen, että toisaalta nyt joutuu keskittymään tähän Lähi-idän kriisin hoitamiseen. Ja Venäjä laskee varmasti hyötymänsä tästä asetelmasta. Mä muistan voin antaa kirjavinkin, yksi mielenkiintoisimmista kirjoista, joita olen lukenut Lähi-idän tilanteesta, on Venäjän entisen pääministerin ja tiedustelupalvelun päällikön Jevgeni Primakovin kirja Russia and the Arabs. Pitää tietää, mitä viholliset tai ainakin vastustajat ajattelee. Ja se on aika hieno kuvaus itse asiassa pitkällä kaarella. Alun perin venäjäksi kirjoitettu, käännetty englanniksi ja aika tavallaan siekailematon rehellinen kuvaus siitä, miten paljon Venäjä tai Neuvostoliitto on sotkeutunut Lähi-idän tilanteeseen. Ja kyllä siellä hyvin sama dynamiikka edelleenkin vallitsee, vaikka tietysti Venäjä ei ole suuri ja mahtava Neuvostoliitto. Meidän pitää varmaan miettiä, että kuka siitä ikään kuin iskusta kaikista eniten hyötyy. Tietysti ne 2 suurinta valtiota tähän, jotka liittyy, niin on Iran ja Venäjä. Molempien pyrkimys on ei vain muuttaa nykyistä maailmanjärjestystä, vaan myös luoda epävakautta. Kiinahan on siinä mielessä erilainen. Kyllä, sekin haluaa muuttaa maailmanjärjestystä, mutta se hakee vakautta. Se hakee melkeinpä sääntöpohjaista järjestystä, kun taas Venäjä on hirveän disruptiivinen, rikkova, aggressiivinen, imperialistinen valtio. Ja totta kai tällä hetkellä niin se hyötyy siitä, että Hamas hyökkää Israeliin. Huomiona myös se, että Hamasin johtaja on vähän aikaa sitten tavannut Sergei Lavrovin Moskovassa, että varmaan jonkinnäköistä yhteistyötä ja ymmärrystä siellä on. Ja Iran hyötyy myös tästä tilanteesta ehkä enemmänkin vielä kuin Venäjä. Mutta luulos siitä, että ikään kuin Yhdysvallat vetäytyy Ukrainasta tai vähentää tukeaan Ukrainaan Lähi-idän takia tai Hamasin iskun takia on mun mielestä väärä. Koska nythän me nähtiin heti kongressissa, että he ikään kuin niputtavat rahoituksen päälle. Ja se antaa enemmän happea ja elintilaa ja toimintavapautta nykyiselle hallinnolle, Joe Bidenille ja Blinkenille, koska he pystyvät sanoa, että nyt käydään käytännössä 2 tantereen sotaa ja me kyllä pystytään hanskaamaan. Et minua kyllä pelottaa aina enemmän se amerikkalainen eristäytyminen kuin amerikkalainen mukanaolo. Ja nyt Amerikka on uudestaan mukana Ukrainan sodan takia ja Amerikka palasi Lähi-itään. Ja viimeisenä pointtina tuohon, aina puhutaan siitä, että amerikkalaisen
amerikkalaisten rooli maailmassa vähenee, joo. Mutta eipähän me tuolla nyt nähdä Kiinaa ja Venäjää ikään kuin hakemassa tulitaukoa tai rauhanratkaisua, vaan siellä on Yhdysvallat ja muuten myös Eurooppa. Tämä Yhdysvaltain rooliin niin kuin kuvasit, niin Yhdysvallat on palannut Lähi-Itään tavallaan toimimaan aktiivisesti ja aloitteellisesti. Ja tässähän kävi karkeasti ottaen parikymmentä vuotta sitten, noin vuosituhannen vaihteessa, niin että Yhdysvallat oikeastaan alkoi menettää mielenkiintoa Lähi-Itään sen takia, että siitä tuli energian nettoviejä sen sijaan, että se oli energian nettotuoja. Ja tämä liuskeöljyn vallankumous, liuskeöljy ja liuskekaasun vallankumous Yhdysvalloissa, joka teki siitä nettoviejän energiataloudessa, niin tämä vaikutti hyvin voimallisesti Lähi-idän poliittiseen tilanteeseen. Tästä Venäjän uhasta, hybridiuhasta ja muusta on paljon puhuttu tässäkin keskustelussa, niin Aleksilta on pakko kysyä, kun tässä hiljattain sanoit, että Ahvenanmaan demilitarisointi vahvistaa Suomen kokonaisturvallisuutta. Näin sinua siteerattiin ainakin. Niin, se on sitten ero, että niin. En näin sano. Siis eli jälleen kerran, eli joo, ilman muuta, totta kai siis olin Ahvenanmaalla, annoin 3 haastattelua ja aina välillä joku ottaa jonkun lauseen irralleen, mutta tulokulma on se, että me aika usein sekoitetaan 3 asiaa. Ensimmäinen on Ahvenanmaan itsemääräämisoikeus, toinen on demilitarisointi ja 3. on tämä konsulaatti. Itsemääräämisoikeus, sitä kai kukaan ei kyseenalaista. Demilitarisointi nykyisessä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa voi jossain vaiheessa ruveta muuttamaan muotoaan. Mutta se on niin helppo juttu, kun annetaan joskus ymmärtää julkisessa diskurssissa. Eli se juontaa juurensa Krimin sota ja Pariisin rauhaa. Sen jälkeen se on kansainvälinen sopimus, joka on tehty Kansainliitossa 10 meidän läntisen liittolaisen kanssa. Eli ennen kuin ruvetaan puhumaan demilitarisoinnin purkamisesta, niin varmaan kannattaisi käydä sitten keskustelu myös näiden kanssa. Konsulaatin kohdalta sanon saman, minkä sanoin Ahvenanmaalle, että ahvenanmaalaiset varmaan pärjäisi ilman tätä. Mutta keskustelu demilitarisaatiosta pitkällä juoksulla, se tullaan varmasti jossain vaiheessa käymään, mutta tällä hetkellä se olisi turvallisuuspoliittinen riski lähteä sitä tuosta vaan purkamaan. Miksi? Sen takia, että meillä on aivan selkeät puolustussuunnitelmat, sen takia, että NATO on hyväksynyt Ahvenanmaan demilitarisoinnin ja sen takia, että se potentiaalisesti voi luoda epävakautta alueelle. Eli se kannattaa rauhassa ja harkiten, kuten kaikki ulkopoliittiset ja turvallisuuspoliittiset päätökset tehdä. Näissä ei kannata koskaan hutkia. Mites Olli? Tosiaan Ahvenanmaan tilanteen osalta siinä on useita eri elementtejä, ja jos ensin tarkastelee tätä Venäjän konsulaattia Ahvenanmaalla, niin sehän on itse asiassa se on Molotovin diktaatti. Eli se syötettiin Suomelle kesällä 1940, ja se on tässä mielessä aikamoinen muinaisjänne, ja mielestäni sen aika on ohitse. Mutta tasavallan presidentti Sauli Niinistö on pyytänyt tästä oikeudellista selvitystä, ja katsotaan ja luetaan tuo ja arvioidaan tuo oikeudellinen selvitys ja tehdään sen jälkeen sitten johtopäätöksiä tästä tarkemmin. Ja sitten muuten tulee Ahvenanmaan asemaan, itsehallintoon ja demilitarisointiin, niin se on realiteetti, että demilitarisointi tulee jatkumaan, mutta se ei ole meille vahvuus, se on meille haaste ja oikeastaan ongelma. Ja sen takia on tärkeää, että nyt kun Ruotsikin toivottavasti aika pian pääsee Naton jäseneksi, niin siinä tilanteessa Suomi, Ruotsi ja Nato arvioivat ne riskit ja vaarat, mitä liittyy tähän Ahvenanmaan demilitarisoituun asemaan, Ahvenanmaan puolustukseen, ja päivittävät ja vahvistavat Naton, Suomen ja Ruotsin puolustussuunnitelmaa Ahvenanmaan osalta, jotta olemme varautuneet kaikenlaisiin tilanteisiin. Kannattaa muistaa, että Ahvenanmaa on nyt tällä hetkellä jo Naton territoriota, se on Naton aluetta, ja kyse on tässä mielessä yhteisestä puolustuksesta, ja siinä vaiheessa kun Ruotsikin tulee jäseneksi, niin Suomen ja Ruotsin yhteiset puolustussuunnitelmat ja Naton suunnitelmat pitää tietysti saattaa samaan muottiin ja samalla myöskin päivittää.
No pitäisikö se, niin. Mä olin kanssa samaa mieltä tuosta, siinä odotetaan selvitys, mutta niin sanotaanko näin, että jos ja kun Ruotsi on mukana keskustelussa Ahvenanmaan demilitarisoinnista, niin se ei ainakaan tule vahvistamaan sitä todennäköisyyttä, että demilitarisaatio puretaan, että Ruotsihan on vahvasti sitä mieltä, että kannattaa demilitarisoinnista pitää kiinni. No entä tuo konsulaatti, pitäisikö se sulkea? Niin kuin mä sanoin, ahvenanmaalaiset pärjää siitä ihan hyvin ilman sitä. Hirveänä turvallisuusriskinä mä en sillä tällä hetkellä pidä sitä ohi kävelin ja siellä taitaa olla yksi konsulaatti ja hänen puolisonsa, mutta niin onhan se tällainen muinaisjäänne, mutta jälleen kerran kannattaa varmaan vähän Machiavellilla sitten miettiä, että missä vaiheessa sitten sen valot sammuttaa tai ei. Mites Olli? Ja mitä tahansa Ahvenanmaan osalta suunnitellaan, niin olen varmaan sieltä ollaan samaa mieltä siitä, että se ei voi tapahtua ahvenanmaalaisten päiden ylitse, vaan heidän kanssaan keskustellen itsehallintolakia kunnioittaa ja kansainvälisiä sopimuksiakin kunnioittaa. Mainitsit tuon Molotovin diktaati, että meillä on Venäjältä syötetty sitä sun tätä, muun muassa venäläinen ydinvoimala, jota te molemmat olitte hyväksymässä. Minkälaisia ajatuksia se tällä hetkellä herättää, kun katsotaan niin kuin taaksepäin? Puhutko Loviisan ydinvoimasta? Puhun tästä. Tiedät, mistä puhun. Niin, siis eli Fennovoima, Rosatomin tulosta Fennovoima. Niin, siis eihän se ollut venäläinen ydinvoima, vaan... No, käytännössä. No, siinähän oli siis Rosatomin mylly. Mutta mä luulen, että se on aika monta kertaa jo läpikäyty ja Olli on tainnut puhua siitä, että se oli paskarako ja mä oon puhunut siitä, että se oli väärä päätös, joka ei onneksi toteutu. Ehkä menisin tässä nyt vaiheessa eteenpäin. Aika hyvä kiteytys tästä. Next. Sarja onnettomia päätöksiä, joista tietysti pitää kantaa vastuu niiltä osin, kun on itse ollut tekemässä niitä. Väärä päätös. Kyllä. Hyvä, että se nyt on kuopattu ja sillä siis. Mutta tämä tuli kuitenkin sen 08 jälkeen. Ilman muuta, mutta siis tässä niin kun, musta on hirveän tärkeää silloin, kun me puhutaan ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, joskus aina välillä niin kun menee puurot ja vellit sekaisin sillä tavalla. 08 puheena oli siis sen jälkeen, kun minulla oli mahdollisuus olla välittämässä rauhaa ja rakentamassa tulitaukoa 5 päivän jälkeen. Ja tulin sitten takaisin Suomen ulkoministerinä, pidin puheen suurlähettiläspäivillä, jossa nostin esille 3 asiaa. Josta ensimmäinen oli se, että turvallisuuspoliittinen tilanne meidän rajoilla oli muuttunut ja pysyvästi. Toinen oli se, että kansainvälinen politiikka oli murroksessa ja järkkynyt. Ja 3. oli se, että peräänkuulutin meidän NATO-jäsenyyttä tai ainakin keskustelua siitä. Mutta se vastaanotto ei nyt ollut silloin ihan hirveän lämmin. Ja mun mielestä näin jälkikäteen katsottuna, niin koko Länsi ja Eurooppa teki virheen Venäjän suhteen. Meidän olisi pitänyt ymmärtää, mitä tapahtui 08. Myös pitänyt ymmärtää, mitä tapahtui 2014, mutta se kaikista pahin tapahtui 2022, jolloin herättiin siihen lopulliseen todellisuuteen. Ja siinä on monta historiallista kansainvälisen politiikan ulottuvuutta siinä kokonaisuudessa mukana, mutta joskus herään öisin ja mietin, että mitä jos Putin olisi kävellyt Kiovaan 72 tunnin sisällä, niin kuin oletettiin? Mitä jos Zelenski ja Ukraina eivät olisi kyenneet vastaamaan? Mitä jos meillä ei olisi niitä yli 600 vuorokautta tätä sotaa? Me lännessä oltaisiin oltu aivan yhtä kädettömiä kuin mitä oltiin 2008-2014. En voi taata teille, että Suomi ei olisi Natossa. Eli se on se realiteetti kaiken tämän Rosatomin ja muun lisäksi. Joo, syyllisiä on varmasti aika paljon. Joo, ja niitä on aina hirveän helppo löytää. Kannattaa ehkä niistä virheistä oppia, se on aina se tärkeä. Suurimpana virheenä edelleen, jos saan viimeisen suurimpana virheenä edelleen pidän sitä, että en kyennyt viemään Suomea NATOon, kun olin 8 vuotta hallituksessa. Vähemmistöstä se on aika vaikea tehdä. Semmoinenkin tieto olen salatuista lähteistä kuullut, että Venäjä aika tiukasti painosti tässä Fortum-kysymyksessä nimenomaan, että Fortumilla kiristettiin, että Rosatom pääsi mukaan. Päästiin taas Rosatomiin. No tämä täytyy Ollilta vielä tarkistaa, että mikä se tilanne oli, kuinka tiukassa raossa oltiin. Ei kannata kaikkia salaliittoteorioita uskoa. Että jotkut asiat ovat juuri niin yksinkertaisia, kun esimerkiksi mä olen kirjoittanut kirjassani Onnellisten tasavalta,
Eli siinä oli kyse siitä, että noudatettiin ydinenergialakia ja eduskunnan periaatepäätöstä. Ja siinä tilanteessa Fortum teki itsenäisen päätöksen omien ehkä oletettujen intressiensä nojalla osallistua tähän Fennovoima-hankkeeseen. Mutta toki on selvää, että Fortumilla oli siinä vaiheessa jo paljon hävittävää Venäjälle. Se oli Fortumin itsenäinen päätös sen harkinnan nojalla, minkä he tekivät. Selvä. Ei puhuta Venäjästä enempää. Puhutaan Kiinasta. Keskitytään oleelliseen. Puhutaan Kiinasta hiukan. Eli tässä ollaan nyt maailmaa jakautumassa selkeästi tämmöisiin hegemonisiin blokkeihin, ja siellä on Kiina, Yhdysvallat, Eurooppa on vähän siinä välissä. Mikä on Suomen strategia tässä tilanteessa? Itse kirjoitan kirjaa tällä hetkellä, jonka nimi on The New World Disorder. Ja tietysti se on 3 osassa, jokaisessa 3 osassa on 3 lukua. Ja keskimmäinen niistä käsittelee maailmanjärjestyksen vallan tasapainoa. Ja on kiteyttänyt, yksinkertaistanut sen siihen, että mieluummin, että me katsomme Kiina, Yhdysvallat, Eurooppa, niin katsomme 3 tästä niin kuin vallan kehää, josta ensimmäinen on globaali länsi. Se on siis me, Yhdysvallat, Kanada, Japani, Etelä-Korea, Uusi-Seelanti, Australia, Israel. Meitä on noin 50 maata. Me halutaan ylläpitää tätä nykyistä maailmanjärjestystä, eli liberaalia maailmanjärjestystä, sääntöpohjaista maailmanjärjestystä. Toinen vallankehä on globaali itä, 25 maata, jota johtaa Kiina, ja siinä vanavedessä Venäjä ja Iran, ja noin 22 maata, jotka äänestää näiden maiden kanssa aika usein YK:ssa. Kiina, kuten sanoin aikaisemmin, on kärsivällinen, strateginen, viisas suurvalta. Se rakentaa riippuvuus. Hiljattain, että Kiina ei ole imperialisti. Ei, jälleen kerran, nyt kannattaa toimittajan ihan oikeasti katsoa, mitä tulee sanottua. Mä katsoin haastattelun niin, jossa mä sanon, että China is not an imperialist country like Russia, kuten Venäjä, joka siis, eikö niin, aika suuri ero siinä on. Eli tarkkana. Ja tässä on se vastaus, joka myös siinä haastattelussa ihan suoraan annettiin. Voit vähän selventää sitä, koska siitäkin on aika paljon herännyt kysymyksiä. Siis Kiina on strateginen, kärsivällinen suurvalta. Sen imperialismi, kuten muun muassa siinä haastattelussa totesin, on erilaista kuin Venäjän imperialismi. Venäjä on aggressiivinen, Venäjä on revisionistinen ja Venäjä hyökkää itseään, ikään kuin hakee alueita. Kiinan imperialismi on keskinäistä riippuvuutta, sitä, että rakennetaan infrastruktuurisuhteita tai taloudellisia riippuvuussuhteita. Sehän on 120 maan suurin lainoittaja, kuten muun muassa tässä haastattelussa totesin. Siinä haastattelussa totesin, sillä on Belt and Road Initiative, eli se on aivan erilainen. Se hyötyy tästä ikään kuin sääntöpohjaista järjestelmästä. Se on taloudellista imperialismia. No se taloudellinen imperialismi, ei se yhtään sen taloudellisempaa imperialismia tai enemmän kolonialismia kuin mitä me ollaan lännessä tehty, jos näin voidaan. Mutta se rakentaa strategisesti näitä suhteita. Ja sitten meillä on globaali etelä, joka tulee ratkaisemaan tämän pelin. Noin 125 maata. Intia Aasiassa, Saudi-Arabia, Lähi-idässä, Afrikassa, Etelä-Afrikka ja Nigeria, Latinalaisessa Amerikassa, Brasilia. Ja tämä globaali etelä ei halua valita globaalin idän, globaalin lännen välillä. Eli se koko dikotomia siitä, että on kyseessä demokratia vastaan autokratia on väärä. Kiinan suhteen ei pidä missään nimessä olla sinisilmäinen, eikä pidä luoda illuusiota siitä, että siitä tulee liberaali demokratia, vaan pitää olla varovainen, pitää olla strategisesti fiksu. Kirjoitin Financial Timesin kolumnin 2016, jonka toimittaja olisi voinut myös nostaa esille, jonka otsake oli For China, Europe is the New Africa. Ja silloin varoitin siitä, että samaa mitä Kiina teki afrikkalaisille luonnonvaroille, se oli tekemässä eurooppalaiselle teknologialle. 2 viikkoa sen jälkeen paljastui, että Aikstron, saksalainen yritys, jolla oli sotilastiedustelua, niin oltiin myymässä Kiinalle. Eli ei tehdä tästä maailmasta nyt niin mustavalkoista kuin välillä halutaan. Tämä on aika
aika kompleksinen paikka. Anteeksi, että tuli Niin. vähän pitkä vastaus oli. Mutta Niin, tämä oli mun kirja. mikä on Nyt mä oon hiljaa, mä lupaan. Ollin näkemys Kiinan imperialismista. Professori Niin. yritti luennoimaan. Joo. Mä oon vaan entinen professori, niin mä voin vetää vähän lyhyemmällä kaavalla. Mutta tärkeitä asioita, ja jos miettii Kiinan kehitystä, mäkin olen sitä seurannut aika pitkään ja hoidin EU-komission varapuheenjohtajana taloussuhteita Kiinan kanssa, ja näin sen käänteen, mikä Kiinassa tapahtui vuoden 2012 jälkeen, jolloin Xi tuli valtaan, ja pikkuhiljaa se Kiinan kärsivällisyys alkoi muuttua kovemmaksi linjaksi sekä maan sisällä, jossa kommunistipuolue on tiukentanut poliittista kontrollia, ja tämän lisäksi myöskin talouden kentällä ulkosuhteissa, jossa Kiina pyrkii rakentamaan riippuvuussuhteita tämän Belt and Road-aloitteen pohjalta, joka täytti juuri 10 vuotta. Niissä juhlissahan myöskin Vladimir Putin näyttäytyi ja osallistui niihin juhliin. Ja kyllä tähän pitää suhtautua tietysti erittäin vakavasti, ja meidän pitää ottaa oppia lännen ja Venäjän tai Euroopan ja Venäjän välisestä suhteesta ja keskinäisriippuvuudesta. Joskin ero on se, että Venäjä on maailmantaloudessa aika pieni toimija, se on energiataloudessa iso toimija, mutta koko maailmantaloudessa pieni toimija. Kiinan osalta Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain kauppa kylmän sodan aikana oli $2 miljardia vuodessa. Tänä päivänä Kiinan ja Yhdysvaltain kauppa on $2 miljardia päivässä. Irtikytkentää ei tehdä ihan hetkessä, jos sä käyt kauppaa $2 miljardin edestä päivässä, eli noin $700 miljardia vuodessa. Ja itse asiassa viime kesänä G7-maat, eli läntiset suuret maat, jossa Euroopan unioni on mukana ja sitä kautta myöskin Suomi tavallaan mukana, nämä G7-maat linjasivat yhdessä, että tavallaan irtikytkennän sijaan pyritään etenemään de-risking strategian pohjalta, eli riskien ja riippuvuuksien vähentämisen pohjalta, mikä tarkoittaa erityisesti riippuvuuksien ja riskien vähentämistä kriittisissä teknologioissa ja kriittisissä materiaaleissa, joista voi nimetä 2-3, eli ainakin lääketeollisuuden tuotteet, raaka-aineet, pinsirut eli puolijohdeteknologia, ja kolmantena myöskin tämmöinen vähän maallisempi kuin ammoniakki, jota tarvitaan lannoitteiden valmistukseen. Eli Euroopalla ja Suomella on tässä yhteinen haaste vähentää riippuvuuksia Kiinasta, ja se työ on nyt käynnissä ja siihen myöskin investoida. No miten nyt sitten Kiinasta on ainakin puheiden perusteella tulossa investointeja Suomeen? Miten meidän pitäisi suhtautua, jos kiinalaiset haluaa tänne rakentaa vaikka nyt akkutehtaita tai muuta niin sanottua vihreän siirtymän teknologiaa, niin mikä on meidän suhtautuminen? Siinä FT-kolumnissa mä puhuin screenaamisesta. Yhdysvalloissa on tällainen järjestö kuin CFIUS, joka ikään kuin käy läpi etukäteen ja tarkasti katsoo, että minkälainen yritys on siinä takana, minkälaiset riippuvaisuussuhteet. Eli pitää olla varovainen, mutta kuitenkin realistinen sen suhteen, että emme voi katkaista suhteita Kiinaan tosta vaan. Ja musta jos sanoja käytetään, niin mehän Euroopassa ikään kuin tuotiin uusi sana tähän mukaan. Amerikkalaiset puhuu paljon sanalla decoupling, eli ikään kuin katkaistaan suhteet. Mutta sitten Ursula von der Leyen, komission puheenjohtaja, jonka tapasin tuossa Brysselissä pari viikkoa sitten, hän rupesi puhumaan de-risking, eli riskien vähentämisestä. Ja yhtäkkiä amerikkalaiset rupesivat käyttää samaa, että ollaan niin kuin varuillaan sen suhteen, että mitä Kiina pystyy tekemään. Ehkä se on se maailma, jossa me just nyt eletään. Eli mehän 90-luvulla niin luultiin paljon, että nyt mennään kaikki niin kuin markkinavetoiseen ja valtio pois, mutta nyt tällä hetkellä, kun teknologia kehittyy ja on sellaisia maita, jotka käyttää teknologiaa eri tavalla kuin me, niin tiettyä valppautta ja varovaisuutta pitää olla. Tähän liittyy yksi kysymys Euroopan unionin merkityksestä Suomelle, ja minusta se on syytä korostaa myös tässä keskustelussa. Eli kun Suomihan on maa, jossa poliittisella agendalla mahtuu aina yksi asia kerrallaan, keskusteluagendalla mahtuu yksi asia kerrallaan, ja se on viimeiset 2 vuotta ollut NATO-jäsenyys. Rightly so, täysin ymmärrettävästi ja perustellusti, ja hienoa, että saatiin se maaliin, vaikka työtä riittää edelleenkin sillä kentällä, myöskin kahdenvälisessä suhteessa Yhdysvaltain kanssa. Mutta samaan aikaan tuntuu
unohtuvan Euroopan unionin merkitys varsinkin suomalaisten yritysten kannalta. Eli Euroopan unionilla on hyvin mittava kahdenvälisten ja alueellisten kauppasopimusten verkko, vapaakauppasopimusten verkko. Se on maailman suurin. 40 maan kanssa vapaakauppasopimukset. Ja mä muistan vuosituhannen vaihteen jälkeen, kun komissiossa käytiin strateginen keskustelu tästä ja silloin päädyttiin siihen, että tämä monenkeskisen kaupan vapauttamisen reitti, joka olisi paras tie kaikkien kannalta, myös Suomen kannalta, Euroopan kannalta, niin se oli tavallaan ajautunut umpikujaan. Sieltä ei päästy eteenpäin. Sen takia silloin Pascal Lamy oli kauppakomissaari, ranskalainen Pascal Lamy, ja muistan ne keskustelut, silloin päädyttiin siihen, että nyt ryhdytään suuntautumaan kahdenvälisiin ja alueellisiin vapaakauppasopimuksiin. Ja viimeisen 10-15 vuoden aikana on tosiaan neuvoteltu kymmeniä sopimuksia, muun muassa Euroopan unionin ja Japanin välinen kauppasopimus, mikä on luonut kaikkein maailman suurimman vapaakauppa-alueen. Ja näitä on tosiaan kymmeniä muita, ja tällä hetkellä on käynnissä Intian ja Indonesian ja Australian kanssa neuvottelut vapaakauppasopimukset. Miksi tämä on tärkeää? Tämä on sen takia tärkeää, että tämä antaa suomalaisille yrityksille erittäin vahvan, EU antaa erittäin vahvan kauppapoliittisen selkänojan tilanteessa, jossa kauppasodat on arkipäivää tänä päivänä maailmalla, ja me tarvitaan semmoista tulensuojaa. Joo, ja sitten tuossa just niin muistan myös nuo keskustelut silloin aikana. Se mikä tietysti tässä on jännä, että ne asiat, niin kuin, jotka piti tuoda meidät yhteen, niin? Eli kauppa, keskinäinen riippuvuus, teknologia, informaatio, valuutta, energia, niin niitä voidaan nyt aseistaa, niin kuin käytetään. Ja se vahvuus, mikä meillä tässäkin kisassa EU-valtiona on, että itse asiassa ne asiat, joilla voidaan integroida, niin ne on aika monet komission yksinomaisessa toimivallassa. Kauppapolitiikka, eli minkä takia pystyttiin ajaa niin vahvat sanktiot Venäjälle? Sen takia, että komissio oli niitä ohjaamassa. Valuutta, sitä käytetään nykyään. Kilpailupolitiikka, hyvässä ja pahassa suuntaan tai toiseen. Tullit. Eli Euroopassa meillä on vahvoja instrumentteja. Mä itse luulen, että paljon puhutaan siitä, että niin deglobalisaatio on menossa. Mä näkisin, että se on ehkä enemmän sellaista alueellistumista. Ja silloin meillä Euroopalla ja Suomena tuolla Euroopan unionissa, niin se ei välttämättä huono paikka olla. Puhutaanpa tuosta EUsta vielä niin mennään pikkusen ajassa taaksepäin ja Lissabonin kokoukseen, huippukokoukseen 2000. Silloin tehtiin ohjelma, jonka piti tuoda Eurooppa niin kuin maailman huipulle, tehdä EUsta maailman kilpailukykyisin talous. Siitä on nyt 23 vuotta ja se ei ole toteutunut. Mikä meni pieleen? Oli tekemässä sitä. No mikä meni pieleen? Molemmat saatte vastata. Joo. Mikä on mennyt pieleen? Molemmat kyllä kannatettiin. Siellä itse asiassa ensin mikä onnistui, niin onnistui E-Eurooppa-ohjelma, joka Erkki Liikanen veti, komissaari Erkki Liikanen veti, ja muistan Portugalin puheenjohtajakaudella pääministeri Guterres, nykyinen YK:n pääsihteeri, veti syventymisseminaari, jossa me esittelimme tämän E-Eurooppa-ohjelman. Siitä tuli itse asiassa Lissabonin strategian ydin, ja se avasi markkinoita televiestintäliikenteessä, ja se edesauttoi laajakaistan nopea rollout ja laajakaistan yleistymistä Euroopassa. Ja tietyn aikaa Eurooppa olikin vahva tällä kentällä, mutta jossain vaiheessa asetelma muuttui, ja sanoisin, että siinä oli 2-3 tekijää, missä Eurooppa jäi jälkeen Yhdysvalloista. Ja yksi on se, että me ei tässä digitaalisessa maailmassa kyetty rakentamaan sellaisia sisämarkkinoita, mitä tarvittaisiin, eli Yhdysvallat pystyi hyödyntämään omaa yhden kielen, yhden kulttuurin varaan rakentuvaa sisämarkkinaa ja pääosin yhtenäistä lainsäädäntöä, vaikka sielläkin on aika paljon osavaltiokohtaisia eroja. Ja tämän lisäksi, mikä on iso ero, jossa Eurooppa on jonkin verran parantanut, mutta edelleenkin liian heikko, on venture capital, eli riskipääoman saatavuus. Liian monet eurooppalaiset innovaatiot tuotteistetaan ja kasvatetaan piilaaksossa. Ja tämä on merkittävä handicappi kyllä Euroopan näkökulmasta. Ja minusta lääke on se, että meidän pitää edelleenkin systemaattisesti vahvistaa sisämarkkinoita, varsinkin digitaalisia sisämarkkinoita, ja meidän pitää pystyä löytämään vahvempia instrumentteja
investointeihin sekä julkisia, kuten Euroopan investointipankki, että myöskin sääntelyä kehittämällä. Niin pitäisikö sitä sääntelyä yksityisiä purkaa? investointeja. Varmasti Euroopassa on liikaa sääntelyä myöskin, että Euroopassa liian usein ensin säännellään ja sitten vasta katsotaan, että miten innovaatiot alkaa muotoutumaan, kun Jenkeissä asenne on pitkälti se, että annetaan innovoida ja sitten ruvetaan tekemään sääntelyä siinä vaiheessa ja se ei sillä tavalla tukahduta innovaatiotoimintaa ja kasvuyritysten mahdollisuuksia. Ja aina tuossa haetaan tasapaino. Mä muuten muistan, oli sen kesän, eikö se ollut se, että Santeri-komission jälkeen niin sitten Erkki Liikanen otti ton salkun, sulta katkesi jalka tai akillesjänne. Ja sä jäit, ja sä jäit Brysseliin, niin, jalkapallossa, ja sitten sä jäit Brysseliin elokuussa, kun kaikki muut oli lomilla kirjoittamassa tätä E-Eurooppa-ohjelmaa. Eikö se niin mennyt suunnilleen? Se meni näin jo, että Erkki oli alkuun vähän tuohtunut, kun tämä mun pieni urheiluvamma, vaimoni kutsumaan käveleväksi urheiluvammaksi, niin tämä tapahtui heinäkuun alkupuolella kesällä 1999 ja multa meni sääriluu ja pohjeluu poikki ja akillesjänne repesi, että se oli aika totaali mentto, että tulipahan testattua Belgian julkinen terveydenhuolto keskellä lomakautta lauantai-iltana. Ja aika hyvin se toimi loppujen lopuksi. Sehän kääntyi sitten voitoksi. Mutta Erkki oli alkuun aika tuohtunut, hän nuhteli mun vaimoa, kun vaimo ilmoitti tästä sunnuntai-aamuna ja sitten hän aika nopeasti tajusi, että tämähän on suuri mahdollisuus, koska Olli joutui jäämään Brysseliin ja pääsee kirjoittamaan E-Eurooppa-ohjelmaa. Mä vietin kesän niissä merkeissä. Miksi Eurooppa on jäänyt jälkeen ja mitä pitäisi tehdä? Siinä on varmaan hirveän monta syytä, mutta sanotaan, en halua olla sääntelyn ystävä, mutta on myös heitä, kuten professori Anu Bradford Kolumbian yliopistosta, joka on kirjoittanut legendaarisen kirjan The Brussels Effect, jossa se puhuu paljon siitä, että Bryssel on myös kyllä regulaation suurvalta, mutta se pakottaa ikään kuin yritykset ympäri maailmaa ikään kuin sopeutumaan siihen lainsäädäntökehikkoon, joka Euroopassa rakennetaan. Se, joka tuohon digipuoleen, sitten totta kai se, että me sanotaan, että meidän pitää olla maailman kilpailukykyisin talous 10 vuoden päästä ja se ei toteudu, niin sehän ei ole tietenkään hyvä asia, mutta mä oon pitkälti Ollin kanssa samaa mieltä siitä, että meidän pitäisi mennä takaisin siihen eurooppalaiseen ruisleipään, joka on siis sisämarkkinat 4 vapautta, joka on huomattavasti aggressiivisempi kilpailupolitiikka, ei teollisuuspolitiikka sinällään, ja ylipäätään vahva kauppapolitiikka. Jos me siinä kyettäisiin, silloin me oltaisiin varmaan kilpailukykyisempiä, mutta nyt täytyy muistaa, että tossakin on olemassa tasapaino. Siis Eurooppahan on omalla tavallaan ei hyvinvointivaltio, mutta sellainen alue, jossa tukeudutaan hyvinvointivaltioon, ja silloin tiettyjä ikään kuin kilpailuun liittyviä regulaatiopurkuja ei vaan voida tehdä, että se tulokulma on erilainen. Ihan viimeinen huomio, aina kun me puhutaan ja niin kun parjataan Eurooppaa, ja siis kun mä kysyn kavereilta, että mille mantereelle sä haluaisit muuttaa? Ei ne hirveän moni sieltä Euroopan ulkopuolelle halua lähteä, eli me ollaan aika hyviä itseämme ikään kuin ruoskimaan, mutta teknologiapuolella me tullaan käymään se iso kamppailu. Se me voitettiin 90-luvulla, koska meillä oli yhteiset telekommunikaatiostandardit, ja se me sitten hävittiin 2000-luvulla, koska meitä ei niitä digipuolella ollut. No, miten tuo EUn kehittäminen sitten tästä eteenpäin? Jos nyt katsottiin vähän taaksepäin, niin katsotaan eteenpäin. Eli syvennetäänkö? Niin kuin vähän ymmärsin, että olisit sitä mieltä, että pitäisi sitä kilpailupolitiikkaa ja muuta niin kuin syventää vai sitten laajentaa. Olli, olit aikanaan Turkkia tuomassa EU:hun. Vieläkö pitäisi laajentaa ja ottaa Turkki mukaan? Sulla on aika monta kysymystä tässä, että monikärki ohjus, että 10 kysymystä ja 30 sekuntia aikaa vastata. Että tämä on pistetään vähän testiin. Klassinen paneeli, mutta jos otetaan nyt vaikka tämä laajentumisen merkitys, niin se liittyy uuteen eurooppalaiseen turvallisuusjärjestykseen siinä vaiheessa, kun jonain päivänä toivottavasti Ukrainan näkökulmasta on saatu syntymään oikeudenmukainen ja kestävä rauha. Ja siinä vaiheessa, kun siihen on päästy tai tullaan pääsemään, niin kannattaa muistaa se, että EUn jäsenvaltiot tai EU-johtajat ovat nyt periaatteessa luvanneet Ukrainalle aikanaan jäsenyyden Euroopan unionissa. Ja oletan, että samaan suuntaan asia menee myöskin Naton piirissä. Ja mikä tietysti on luonnollista, koska Ukraina tarvitsee turvatakuut joka tapauksessa sitten, kun jonain päivänä ehkä päästään aseleppoon tai rauhaan. Ja jos miettii EUn laajenemista tältä kannalta, niin
sehän on nyt nousemassa uudelleen agendalle sekä Ukrainan takia, joka on suuri maa ja hyvin merkittävä maatalousmaa myöskin, tulee myllertämään EUn yhteisen maatalouspolitiikan. Ja tämän lisäksi Länsi-Balkanin pienempien maiden kautta, jotka odottavat tällä hetkellä jäsenyyden odotushuoneessa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Euroopan unioni joutuu lähivuosien aikana miettimään omaa päätöksentekoaan, omaa budjettiaan ja omia yhteisiä politiikkoja, kuten alue- ja rakennepolitiikkaa ja maatalouspolitiikkaa uusiksi. Ja tästä meillä on kokemusta. Mä olin Agenda 2000 johtoryhmän jäsen Agenda 2000. Useamman vuoden prosessin aikana komission valmistelun pohjalta luotiin pohja sille, että EUn itälaajeneminen saattoi toteutua. Ja sehän onnistui pääosin hyvin, varsinkin budjetin ja yhteisten poliitikkojen näkökulmasta. Se on sitten eri asia, että Puola ja Unkari eivät ole noudattaneet oikeusvaltioperiaatetta viime vuosina. Puolan suhteen tilanne varmaankin tulee nyt toivottavasti muuttumaan. No mikä se oli tämä vielä täsmennystä tähän syventämiseen, koska tuo laajentuminen on kuitenkin aika pitkä prosessi. Ehkä syventämisellä saataisiin nopeammin tuloksia. No sillä kentällä minusta suurimmat haasteet liittyy varsinkin yhteisen puolustuksen perustaan, puolustusteollisuuteen ja vallan Euroopan kykyyn paremmin huolehtia omasta turvallisuudesta, oman puolustuksensa ja puolustusteollisuudensa edellytyksistä. Ja tämä on semmoinen lähiaikojen, siis tällä hetkellä jo akuutti haaste, mutta tulee lähivuosia varmasti leimaamaan ja heijastumaan lähivuosien kehitykseen. Vähän pidemmälle katsoen on ilmeistä, että EUn päätöksentekoa joudutaan miettimään uusiksi ja se tulee olemaan osa sitä, onko se vaikka Agenda 2030 ohjelmaa, jossa katsotaan sekä budjetti- että politiikkalinjaukset että myöskin päätöksenteon tehostaminen, jota myöskin syvenemiseksi kutsutaan. Ja Alex. Mä olin unohtanut kokonaan tuon Agenda 2000. Se on niin tyypillinen EU niin kuin seksiä tihkuva. Se on sellainen termi, jota me silloin käytettiin. Joo, siis ensinnäkin niin lähtisi liikkeelle, että en ole nähnyt Euroopan unionia koskaan niin oikeastaan yhtenäisenä ja vahvana kuin mitä me ollaan oltu tämän sodan aikana. Silloin kun meillä on yhteinen vastustaja tai vihollinen, niin ikään kuin se ääni kellossa muuttuu, siis sanktiot ja rahoitus ja niin edespäin. Mutta yksi seurausvaikutus, jälleen kerran yksi niistä seurausvaikutusta, jota Putin ei koskaan uskonut saavansa, että tämähän tulee vahvistamaan Euroopan unionin laajentumista. Laajentuminen oli jollain tavalla vähän ikään kuin ottanut takapakkia ja sitä ei haluttu viedä eteenpäin ja löydettiin hirveän määrä erilaisia syitä sille, miksei laajentumista tehdä, joka tietysti lähti aika tällaista niin kuin legalistisesta näkemyksestä, mutta nyt me nähdään kaikki laajentuminen geopoliittisena elinehtona koko Euroopan unionille, koska se yksinkertainen vastaus on, että jos ei Euroopan unioni, niin silloin Venäjä, Georgia, Moldova, Ukraina ja erityisesti Länsi-Balkan. Jotenka meidän pitää henkisesti valmistautua siihen, että Euroopan unionissa on 2030 mennessä noin 35 maata. Eli 8 maata enemmän kuin mitä tänä päivänä. No silloin me tullaan tähän klassiseen kysymykseen, että laajentuminen ja syventyminen. Ja sitten me kaikki instituutionörtit, Olli ja minä mukaan lukien, niin kuin innostutaan, että nyt me ruvetaan rustaamaan näitä instituutioita uusiksi. Mä en usko, että näin tulee käymään, vaan se menee nimenomaan politiikan kautta. Eli mietitään, että millä tavalla asteittain tuodaan näitä maita sisään jossain tietyssä yhteistyölohkossa. Ja sitten löydetään joku tapa, nyt tulee jargonia, passarella tai vastaava, jolla me voidaan niitä muutoksia tehdä. Tai päätetään, että okei, nyt ulkopolitiikassa siirrytään määräenemmistöpäätöksiin tai jotain vasta. Tällaista Euroopan unioni on, mutta kyllä se nyt niin kuin Putin omalla tavallaan ratkaisi tämän. Jopa Ranska, joka on ollut hirveän skeptinen laajentumisen suhteen. Muistan viime vuonna niin presidentti Macron piti puheen Bratislavassa, jossa hän teki kääntäen sen, mitä jos te muistatte, Chirac sanoi joskus aikoinaan niille maille, jotka oli Keski- ja Itä-Euroopasta, mutta kannatti Irakin sotaa, niin hän sanoi, että he menettivät hyvän mahdollisuuden pitää suunsa kiinni. Niin nyt Macron käänsi sen
täysin toisinpäin ja sanoi, että he menettivät mahdollisuuden, tai me olemme menettäneet hyvän mahdollisuuden tuoda heidät sisään. He olivat oikeassa. Ja me tullaan näkemään EU-laajentuminen. Sä viittasit Turkkiin ja se on syytä myöskin lyhyesti käsitellä. Eli yhdyn siinä Aleksiin, että laajentumispolitiikka on Euroopan näkökulmasta hyvin pitkälle nimenomaan geopoliittinen väline, geopoliittinen vaikutusväline. Ja näin oli myöskin Turkin EU-neuvottelujen osalta. Eli Turkin EU-neuvottelujen tärkein motivaatio oli paitsi tietysti Turkin sisäisen uudistamisen ja demokratian oikeusvaltion vakaudenkin vahvistamisen lisäksi se, että pyritään pitämään Turkki lähellä Eurooppaa, Euroopan ystävänä ja yhteistyökumppanina, koska me tarvitsemme Turkkia Lähi-idässä ja Aasian suunnalla ja muutoin. Sen sijaan, että Turkki erkaantuu eurooppalaisista arvoista ja eurooppalaisesta yhteistyöstä ja ajautuu aasialaisen tai islamilaiseen suuntaan. Eli estetään radikalisoituminen. Estetään radikalisoituminen ja estetään se, että Turkki alkaa pelata Eurooppaa vastaan sen sijaan, että pelaa Euroopan puolesta ja Euroopan kanssa. Ja musta tästä nähtiin huono esimerkki Euroopan kannalta, siis siitä, että tämä oli menetetty mahdollisuus. Euroopan kannalta nähtiin pakolaiskriisin aikana se, mihin tämä johtaa, siis 2015-2016. Erdogan rahasti merkittävästi ja painosti Eurooppaa myöskin siinä tilanteessa ja kiristi Eurooppaa. Ja tämä näkyy tämä Euroopan ja Turkin välien merkittävä heikkeneminen siinä yhteydessä, eikä ne vieläkään ole oikein kunnolla korjautuneet. Eli kyllä me joudutaan Turkin suhteen miettimään jonkinlaista erityissuhdetta. Meidän pitää pystyä hakemaan siihen jonkinlainen pidemmän sihdin ratkaisu kuin tämä nykyinen hyvin epämääräinen tilanne. Miten Britannian tulevaisuus? Siellä on vähän tultu katumapäälle, niin uskotteko, että britit palaisivat ruotuun? Niin no näissä mä konsultoin tietysti aina vaimoa. Ja onko hän skotti vai englantilainen? Hän on siis britti, siis englantilainen, mutta sukunimi on Ines ja isän sukujuuret on Skotlannissa, joka tarkoittaa sitä, että koska olen sukuun naitu, niin saan käyttää Innesin klaanin kilttiä, jonka sain 50-vuotis syntymäpäivän. Ihan originaaliversio. Kyllä, mä sain mun appiukon Innesin klaanin kiltin 50-vuotis synttärille. Ylpeänä sitä kannan, joskin en julkisessa tilanteessa. Linnan juhlat, olisiko tämä aika hyvä, joo. Aika hyvä tänä vuonna? Autenttinen kiltti varustus. Kyllä. Kyllä, mutta siis Brexit, niin mä näkisin sen niin, että oikeastaan 2 vastausta. Ensimmäinen on pikkasen pilke silmäkulmassa, mutta kuitenkin. Oma näkemykseni on se, että Britannialla kesti 7 vuotta neuvotella itsensä ulos Euroopan unionista. Nyt he tulevat katumaan 7 vuotta ja sitten kestää taas 7 vuotta neuvotella itsensä uudestaan Euroopan unioniin. Tässä tullaan jälleen kerran tähän Putin-efektiin. Eli mielenkiintoisella tavalla Macron ehdotti tällaista European Political Communityä, joka piti ikään kuin estää EUn laajentuminen. Ja siellähän oli nyt Granadassa, Espanjassa 47 maata, mukaan lukien Britannia. Tämä tulee olemaan potentiaalisesti takaovi, jolla Britannia tuodaan rauhassa mukaan tähän yhteistyöhön, koska siitä voimme varmaan olla yhtä mieltä, että Britannian, jos ei vain politiikka, mutta myös talous on ollut aika kaoottinen näiden viimeisen 7 vuoden aikana. Eli toivon, että Britanniasta jossain vaiheessa tulee EU-jäsen, tai jos ei tule jäsentä, niin se löytää sellaisia yhteistyöpolkuja, vaikkapa turvallisuuden saralla ja talouden saralla, jossa me voimme mennä niin lähelle kuin vaan voidaan olla ilman, että he ovat täysjäseniä. Mikä on Olli analyysi brittien tulevaisuudesta? Sysännin kanssa samaa mieltä. Todennäköisesti ja jos katsoo Britannian merkitystä Euroopassa ja varsinkin Pohjoisessa Euroopassa ja Suomen kannalta, niin Britannian merkitys on todella suuri sotilaallisen turvallisuuden ja puolustuspolitiikan kannalta ja siinä mielessä on tärkeää, että nyt kun Ruotsinkin NATO-jäsenyys toteutuu, niin me pystymme hyvin tiiviiseen yhteistyöhön Britannian kanssa näissä nykyisissäkin oloissa, riippumatta siitä, mikä on Britannian mahdollinen tuleva ratkaisu. Perutaanko Brexit tai ei sitten aikanaan. Eli Pohjoisen Eurooppaan syntyy
Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyden myötä vahva puolustuksellinen voimaryhmittymä, kun kaikki Pohjoismaat ovat mukana, Suomi, Ruotsi, Norja ja Tanska, ja näiden sotilaallinen yhteistyö, strateginen suunnittelu tiivistyy keskenään kaikkien asehaarojen osalta. Ilmavoimissa esimerkiksi meillä on yhteensä yli 200 hävittäjää, jatkossa tulee olemaan modernia F-35-hävittäjää, paitsi Ruotsilla Gripeneitä. Se on hyvin merkittävä ilma-ase tulevaisuudessa. Ja tämän Pohjolan voimaryhmittymän takana on NATO-johtamisjärjestelmä ja totta kai Yhdysvaltain sotilaallinen logistinen tuki, mutta myöskin Britannia, joka on Euroopan mittakaavassa sotilaallinen suurvalta. Ja se kannattaa tietysti Suomen kannalta pitää mielessä. Meillä oli muuten Briteiltä, joskin Boris Johnsonilta, niin turvatakeet tuossa ylimenokauden aikana. Tärkeä varauma tosin Boris Johnsonilta. Suhtaudumme vakavasti niihin. Vielä ihan viimeisenä aiheena, ennen kuin lopetetaan, niin muutama sana presidentin roolista viennin edistäjänä. Vientihän on Suomelle niin elintärkeä alue, jota ilman täällä ei Pohjolan perukoilla kukaan elä. Niin miten te näette presidentin roolin viennin edistäjänä? Se on vahva rooli. Olli kanssahan me paljon viennin edistämistä ollaan vuosien varrella tehty. Siis Olli elinkeinoministerinä ja meikäläinen sitten ulkomaankauppaministerinä. Ja kyllä tänä päivänä varsinkin, kun ei ehkä enää edetäisi niin samalla tavalla markkinavetossa maailmassa kuin aikaisemmin, niin se, että presidentti on ikään kuin siellä oven avaajana, niin mä pidän sitä hirveän tärkeänä. Silloin kun oli ulkomaankauppaministeri, mehän perustettiin Team Finland, joka oli eräänlainen väline ikään kuin sille viennin edistämiselle. Mä luulen, että tasavallan presidentin yksi tulevista tärkeimmistä rooleista tulee olemaan viennin edistäminen. Minkälaisen viennin edistäjän roolin Olli ottaa? Tasavallan presidentin rooli viennin edistäjänä on merkittävä ja tasavallan presidentti tekee tietysti lähinnä valtiovierailuja ja niiden yhteydessä hän edustaa Suomea, edustaa Suomen maabrändiä ja varmasti niissä yhteyksissä tekee myöskin viennin edistämistä suomalaisten yritysten ja työpaikkojen puolesta. Se on minusta täysin luonteva ja tärkeä rooli tasavallan presidentille. Ja itse tekisin sitä kyllä erittäin mielelläni, niin mä muistelen omia elinkeinoministeriaikoja, ne oli kaikkein parhaimpia vaiheita, kun pääsi edustamaan Suomea maailmalla ja viemään suomalaista vientiä ja yritystoimintaa maailmalle, Aasiaan, Koreaan, Japaniin, Lähi-Itään, Emiraatteihin, Yhdysvaltoihin ja niin edelleen. Ja se on hyvin tärkeää tässä maailmassa, missä tällä hetkellä elämme, koska Alex on ihan oikeassa siinä, että emme elä ihan niin puhtaassa markkinataloudessa enää kuin aikaisemmin ja valtiolla on monilla suunnilla roolia ja siinä mielessä presidentillä on kyllä roolia. Mä muistan omalta ministeriajalta sen, että mä vedin kilpailukykysopimuksen neuvotteluja puoli vuotta kuin kivirekeä, mutta päästiin lopulta maaliin työmarkkinajärjestöjen kanssa ja aina kun mä pääsin näille vienninedistämismatkoille, niin se oli niin kuin vapauden valtakuntaa, että pääsee tekemään jotain oikein nastaa hommaa ja edustaa Suomea. Sanayhdistelmällä BCDH, eli the bioeconomy, clean tech, digitalization and health tech. Näiden varaan Suomen vienti rakentuu. Hyvä, mutta nyt on pientä tämmöistä kissanhännän vetoa siellä ulkoministeriön ja Business Finlandin välillä, että ulkoministeriö on vähän niin kuin sitä mieltä, että heidän pitäisi hallinnoida sitä ulkomaan verkostoa. Mikäs teidän näkemys on tähän? Eikö nyt tasavallan presidentti ole tuon kissanhännänvedon yläpuolella ja mä vaikkaan, että jokainen ulkoasiainministeriössä ja työ- ja elinkeinoministeriössä ymmärtää ihan hyvin, että tässä ajetaan kaikki Suomen etua. Että jos me lähdetään tällaisiin niin kuin byrokraattisiin kikkailuun miettimään Suomen viennin edistymistä, silloin me ollaan aika väärällä polulla. Näin se on jo, että ei kannata lähteä liikaa siihen sekaantumaan. Minusta tärkeintä on, että kaikki pyrkivät hakemaan sellaisen järkevän, parhaan mahdollisen toimintamallin, joka parhaiten palvelee Suomen viennin edistämistä. Ja siinä tarvitaan kyllä sekä ulkoasian hallintoa että Business Finlandia hyvin tiiviissä yhteistyössä. Tämän lisäksi sanon vielä yhden asian, se on se, että
usein kun tekee organisaatio-uudistuksia, niin niihin menee valtavasti energiaa ja sen takia kannattaa ensisijassa keskittyä tekemiseen viennin edistämisessä eikä tavallaan byrokratia laatikkoleikkeihin. Aivan. Kiitoksia teille Alex ja Olli ja menestystä kampanjaan. Toivotaan molemmille menestystä ja toivottavasti nähtäisiin teidät molemmat toisella kerroksella. Presidenttinä jaettu presidentti. Siihen tähdätään. Siinä oli uusi innovaatio. Hyvä. Kiitoksia kaikille seurasta ja hyvää illan jatkoa. Kiitoksia.